Tervehdys kaikki Indersin kuulijat. Me ollaan täällä Remedin uudella pääkonttorilla ja mulla on tässä haastateltavana Remedin toimitusjohtaja Tero Virtala. Tero, teiltä tuli tänään ensimmäisen vuosipuoliskon tulos ulos, niin miten toi Remedin alkuvuosi meni? Joo, päivää kaikille. Meillä on asiat edennyt suunnitellusti. Noin lukujen valossa meidän liikevaihto oli 9,2 miljoonaa euroa, joka on kasvua siihen vuoden takaiseen ensimmäiseen vuosipuoliskoon. EBIT, sitten kun katsotaan, niin se oli negatiivinen 400 000 euroa, joka kuvastaa sit sitä, että tässä ollaan strategian mukaisesti edistytty. Meidän projektit on ollut 2 isoa projektia täydessä tuotantovaiheessa. Henkilöstö on kasvanut. 3. projekti on se alkuvaiheen konseptoitu laitettu liikkeelle. Eli ollaan panostettu siihen tulevaisuuden kasvuun, mihin tarkoituskin on ollut. Joo, tosiaan tämän liikevaihtokasvu, niin voisitko vielä kertoa kuulijoille, että mistä tämä teidän liikevaihto tänä vuonna muodostuu, kun teillä ensi vuonna vasta julkaistaan tämä teidän Control-peli? No, meillä on ollut 2 isoa pelihanketta kehityksessä. Toinen meidän korealaisen kumppani Smilegatein kanssa tehtävä yksin pelikampanja Crossfire 2, se on Smilegatein omistama hanke. Siihen liittyy Smilegatein maksamia kehitysmaksuja meidän tekemästä työstä. Ja tietysti kun hanke sitten on ollut täydessä tuotantovaiheessa koko tämän vaiheen, niin yleensä kumppanien kanssa pyritään nivomaan ne maksujen suuruudet sit sellaiseksi, että ne järkevällä tavalla kuvastaa niille meille aiheutuvia kustannuksia. Tämä on kuvastanut yhtä tulovirtaa meille ja toinen on sitten meidän Control-pelissä, vaikka se on meidän omistama brändi ja IP, niin meillä on julkaisusopimus italialaisen 505 Gamesin kanssa, jolloin he maksaa osan siitä pelin kehityskustannuksista. Ja jälleen tässäkin on se tilanne, että kyllä me pyritään tasapainottamaan meille tulevat tuotot niin, että ne on suhteessa niihin kustannuksiin. Ja samaan aikaan, kun peli on tuotantovaiheessa ja pelissä on isommat kustannukset, niin silloin ne kehitysmaksut, mitä saadaan kumppanilta, vaikka ne on vain osa hankkeesta, niin on sitten ollut hitusen verran isommat kuin silloin vuosi aikaisemmin ensimmäisellä puolivuotiskaudella. Siinä oli tiettyjä näiden lisäksi Quantum Breakiin liittyviä myynti- ja royaltituottoja, mutta että noin yleisesti pääosa tuotoista silti projekteihin liittyvistä kehitysmaksuista. Ja ehkä se, mikä on hyvä painottaa, on, että se, että ne maksut on tullut, niin on myös yksi merkki siitä, että milestonein sidotut maksut, niin hankkeet on edennyt suunnitelman mukaisesti ja ajallaan. Joo. Sitten teillä on tosiaan nyt 2 projektia täydessä tuotannossa ja puhuitte, että 3. projektia on nyt aloiteltu, niin pystytkö yhtään avaamaan, että missä vaiheessa se on? 3. projekti on hyvin alkuvaiheessa. Eli strategian mukaisesti me ollaan laajennuttu moniprojektimalliin, tullaan jatkamaan samalla tiellä. Ja me ollaan 3. projekti käynnistetty. Siinä on pelin konsepteja mietitty, pelin konsepteja kehitetty, designia viety eteenpäin, tehty tietynlaista teknologiapohjaselvitystä ja samaan aikaan keskusteltu ja neuvoteltu myös mahdollisten partnereiden kanssa. Nyt hyvä puoli on siinä se, että meillä on kuitenkin taloudellisesti ihan hyvä tilanne, meillä on selkeät sävelet, miten me halutaan strategian kanssa edetä. Voisi sanoa positiivisessa mielessä, että tämän 3. hankkeen kanssa me ollaan kuskin paikalla. Että meillä on nyt mahdollisuus miettiä se, että mikä on järkevin ja järkevimmän tyyppinen hanke, mitä me viedään eteenpäin, kuka voisi olla siihen sopivin partneri, minkälaisella bisnesmallilla. Eli me nähdään, että vaihtoehtoja tulee olemaan ja niitä näyttää tällä hetkellä olevan ja niitä nyt viedään eteenpäin, mutta hyvin alkuvaiheessa vielä ollaan. Joo. Sitten vielä viimeiseksi, niin aika monella sijoittajalla varmaan alkaa tuo ensi vuosi häämöttää silmissä, kun olette sanoneet, että ensi vuonna julkaistaan tuo teidän itse omistama Control-peli, ja se todennäköisesti sitten tuo liikevaihto on mukavan nousun. Mutta mitä sijoittajien kannattaisi tässä ennen Control-pelin julkaisua erityisesti teissä seurata? No, Controlissa tietenkin tärkeä askel oli tässä kesäkuussa tapahtunut pelin julkistus, announcement E3. Siinä oli tehty pitkä pohjatyö, tietysti suunnitelmat, mutta myös se, että saatiin rakennettua siihen mahdollisimman vaikuttava ensimmäinen ilmoitus yleisölle. Peli julkistettiin Sonyn PlayStation-tilaisuudessa, heidän lehdistötilaisuudessa
Se otti yleisön, niin pelimediaedustajat kuin pelaajat yllätyksenä ja erittäin positiivisen sellaisena. Me saatiin todella hyvä huomio pelille. Me sen julkistuksen lisäksi demottiin peliä yli 500 pelimedian edustajalle ja pelialan vaikuttajalle. Tuloksena peliä käsiteltiin yli 100 erilaisessa julkaisussa. Me saatiin noin 25 erilaista nominationia ja awardia pelistä, eli kiinnostus oli paljon. Se toisaalta kuvasi sitä, että peliprojekti on edennyt hyvin ja se on hyvässä vaiheessa, mutta samaan aikaan se oli myös pelin markkinoinnin tavallaan tietynlainen aloituspiste. Ja nyt tästä kun edetään 2019 kohti, niin kyllä me tässä 505 kanssa varmasti tullaan pyrkimään siihen, että rakennetaan edelleen sitä pelaajien ja median kiinnostusta, pyritään tarjoamaan pelaajille sellaisia asioita, mitkä heitä kiehtoo. Yksi asia tämän seurauksen myös sijoittajille on seurata, että minkä tyyppisiä julkistuksia meiltä tulee. Tänä päivän netistä pystyy hyvin katsomaan, että miltä se vaikuttaa median ja pelaajien kiinnostus olevan peliä kohtaan. Ja siitä sitten, kun tieto kasaantuu, niin luoda sitä omaa kuvaa ja omaa mielikuvaa, millaiset mahdollisuudet pelillä voisi olla. Joo, täytyy tähän loppuun vielä mainostaa. Meillä Inderesin sijoitusfoorumilla on tosi hyvä keskustelua Remedystä ja sinne paljon kontrolliin liittyviä uutisia myös linkkailla, että kannattaa käydä sieltä poimimassa uutisia. Että ei muuta kuin Tero, kiitoksia haastattelusta ja tsemppiä tähän loppuvuoteen vielä. Kiitos ja hyvää loppukesää kaikille seuraajille ja mielenkiintoista syksyä ja tulevaa vuotta, että meillä se taatusti sellainen on.